Mä haluan ihan ensimmäiseksi kiittää lämpimästi tästä tilaisuudesta tulla puhumaan tällaiselle yleisölle lastensuojelun historiaan liittyvistä asioista. Historian tutkijana tuntuu, että täällä on sellaisella, niin kuin, en nyt sanoisi jännitteisellä kentällä, niin kuin meidän otsikossa on näillä päivillä ollut, mutta kuitenkin jännittävällä kentällä, kun puhuu tavallaan toisten ammattilaisten tontilla. Ja eilen me keskusteltiin aika paljon moniyhteisyydestä salissa, ja Aulikki Kananoja piti hyvän puheenvuoron siitä, että miten, missä käsitteitä määritellään ja kenen pitäisi määritellä ne käsitteet, joita milläkin tieteenalalla käytetään, ja miten sosiaalityön käsitteiden tulisi olla sosiaalityön ammattilaisten määrittelemiä. No, tämä ehkä päätti vähän semmoista niin kuin pohdintaa omassakin mielessä siitä, että mikä sitten se monitieteisen tai tieteiden välisen yhteistyön paikka on, että kuinka voi historian tutkijana vaikkapa tulla tutkimaan sosiaalityön historiaa tai minkä tahansa ammattialan historiaa. Että historian tutkija on sillä tavalla hassunkurisessa paikassa, että kävelee jonkun toisen varpailla ja jonkun toisen tontilla, mutta mä koitan olla varovainen. Mun oma tutkimus ehkä vähän vaihtelee toi ääni, mutta mun oma tutkimus on liittynyt sillä tavalla lastensuojelun historiaan, että mä tein väitöskirjan kasvatuslaitokseen 1800- ja 1900-luvun vaihteissa sijoitetuista tytöistä ja tutkin heidän laitoskasvatustaan Vuorelan kasvatuslaitoksessa. Ja sen jälkeen mä oon tehnyt työtä lastensuojeluun liittyvien kysymysten kanssa, ennen kaikkea niin kuin teini-ikäisten tyttöjen hallintaan ja kontrollointiin liittyvien teemojen kanssa myöhemmässä tutkimuksessa, sitten ihan toisen maailmansodan aikana ja jälkeen. Ja Päivi Petrelius pyysi mua tosiaan puhumaan siitä, mitä on lastensuojelun vaiettu historia, ja mä aloitin miettimään sitä, että mitä vaikenemisella tarkoitetaan. Ja etin sitä, että on hyvin monenlaisia syitä vaieta ja hyvin monia tapoja vaieta. No niin, kokeillaan mikin kanssa sitten. Eli mietin sitä, että mitä vaikenemisella tarkoitetaan ja miten erilaista vaikenemista voi olla. Voi olla kohteliasta vaikenemista tai pakotettua vaikenemista tai sitten vaikenemista vaan sen takia, että jotain asiaa ei muisteta, sitä ei tietoisesti vaieta. Ja nyt tämä mun esitelmä perustuu sille jaottelulle, joka syntyi vastauksena tähän kysymykseen, että millaista erilaista vaikenemisesta meillä voi lastensuojelun historian liittyen olla. Ja sen lisäksi mietin sitten tuossa loppupuolella myös sitä, että miksi meidän pitäisi jotain muistaa, mitä pitäisi muistaa ja onko jotain, jota pitäisi ehkä unohtaa. Ja mikä on historian tutkimuksen tai sellaisen niin kuin historiallistavan tutkimuksen tehtävä. Ihan ensimmäiseksi, kun mietin niitä erilaisia tapoja vaieta, niin tulin tähän hiljaiseen tietoon, josta meillä on ollut tänään jo puhettakin täällä. Ja hiljainen tieto on ehkä sosiaalitutkimuksen kentällä käytetympi käsite kuin historian tutkimuksessa. Erityisesti monilla käytäntötutkimuksen kentillä, joilla sitä käytetään viittaamaan esimerkiksi jonkin ammattialan, vaikkapa lastensuojelun työntekijöiden hallussa olevaan tietoon, jota ei sanota ääneen, se vaan on olemassa. Ja jota voi olla hankala tavoittaa juuri sen takia, että sitä ei välttämättä tiedosteta eikä eksplikoida missään vaiheessa. Eli tarkoitan hiljaisella tiedolla tässä sellaista tietoa, joka omassa ajassaankaan, siinä historiallisessa ajassa, jos tutkitaan menneisyyttä, niin ei ole ollut laajemmin tunnistettua ja julkilausuttua, että se on ollut esimerkiksi paikallisesti tai ammattiryhmän sisällä olemassa ollutta tietoa. Ja historian tutkimuksen näkökulmasta kyse voi olla tällaisesta virallisen ja arkistoihin tallentuvan kirjallisen historian kokonaan ulkopuolelle ja tavoittamattomiin jäävästä tiedosta, mutta myös sellaisesta tiedosta, jota muistitietotutkimuskaan esimerkiksi haastattelujen kautta ei välttämättä saada esille, koska
ne on usein sellaisia asioita, joita haastateltavat itse ei pidä arvokkaina kertoa, tai heillä ei tule mieleen kertoa, jos jotain asiaa pidetään niin itsestäänselvänä. Ja tässä on tärkeää muistaa se, että historian tutkimuksen näkökulma tai rekonstruktio menneestä ajasta, se on aina auttamatta ja vääjäämättä osittainen. Mä oon paljon työskennellyt lastensuojelun arkistojen parissa ja meille on varmaan tässä salissa kaikille itsestään selvää, että arkistoihin tallennetun dokumenttiaineiston antama kuva menneisyydestä on väistämättä puutteellinen. Siinä tulee niin vahvasti tietyt näkökulmat, joista jokin lastensuojelun dokumentti on laadittu ja niin paljon jää sen ulkopuolelle, erityisesti tällaisesta niin kuin hiljaisesta tiedosta. No sitten toinen tällainen vaikenemisen laji, jonka mulla tuli mieleen, on unohdettu tieto. Ja unohdetulla tiedolla mä tarkoitan tässä sellaista tietoa, joka on omana aikanaan ehkä ollut hyvinkin laajasti, virallisesti, kansallisella tasolla tai jopa kansainvälisesti hyvin tiedossa, mutta on sittemmin unohtunut. Esimerkkinä voisi mainita vaikkapa sen, että miten lyhyt tällainen niin kuin poliittisen ja mediakeskustelun muisti on, että se ulottui hädintuskin 90-luvun lamaan, mutta ei yhtään sitä kauemmas, eikä muisteta sitä, että miten lyhyt suomalaisen hyvinvointivaltion historia itse asiassa on. Tässä kohtaa otan esimerkiksi tällaisen ruotsalaistutkimuksen. Johanna Schöld ja Ingrid Söderlind on julkaisseet tuollaisen loistavan, hyvin pitkää aikaväliä haltuunottavan teoksen kasvattilapsuuden historiasta Ruotsissa, jossa he piirtää esiin semmoisia hyvin pitkän aikavälin linjoja, jotka on unohtuneet ja onnistuvat katsomaan sellaisesta yllättävästä perspektiivistä myös tämän päivän ongelmia sen takia, että he katsovat sitä ikään kuin semmoisesta viistosta näkökulmasta ja asettavat ne kysymykset toisella tavalla kuin sellainen tutkimus, joka lähtisi niin kuin pelkästään tämän hetken kysymyksistä. Yksi sellainen asia, joka mulle jäi tästä tutkimuksesta mieleen, on esimerkiksi se, että miten vaikkapa yksityisperheisiin sijoittamisella on todella pitkä historia, jonka aikana on kamppailtu yllättävän samanlaisten kysymysten kanssa. Esimerkiksi puute sijoituskodeista, sijoitusperheiden valvonta, taloudelliset seikat on asioita, jotka tuntuu, että ne on niin kuin jokaisella aikakaudella ja vuosikymmenellä olleet esillä, mutta eri tavalla. Ja Schöld ja Söderlind avaa tässä tutkimuksessa mielenkiintoisen näkökulman esimerkiksi yksityisten perhekotien historian ja asettavat tavallaan niin kuin pitkään perspektiiviin sen kehityksen, joka tuntuu ehkä niin kuin sellaiselta, joka olisi tapahtunut ihan viime vuosina, viimeisten 20 vuoden aikana, mutta että he tuovat esille niin kuin sen, että miten tämmöisellä niin kuin laitosmuodon ja yksityisperheen väliin sijoittuvalla hoitomuodollakin on pitkä historia. Tässä tutkimuksessa tulee myös voimakkaasti esille sellainen, sanotaanko, synkempi sijoituksiin liittyvä, kasvattilapsuuteen liittyvä historia, enkelintekijät, huutolaislapset, tällaiset ilmiöt, jotka hyvin mielellään on haluttu unohtaa. Suomalaista lastensuojelujärjestelmähän pidetään usein hyvin laitosvaltaisena muihin pohjoismaihinkin verrattuna. Ja varmasti on niin, että sitä laitosvaltaisuutta osaltaan selittää se, millaisten historiallisten vaiheiden kautta suomalainen lastensuojelujärjestelmä on muotoutunut. Lastensuojelulaitoksilla on pitkään Suomessa ollut hyvin positiivinen ja edistyksellinen leima, kun niitä on arvioitu sitä edeltävää vaihetta vasten ja sellaisia surullisia huutolaistarinoita ja tällaisia mielikuvia vastaan. Eli perhesijoitukset on pitkään kantaneet tämmöistä hyvin niin kuin raskasta historian laahusta. Ja tällä tavalla niin kuin se muuttuva historiakäsitys niin kuin tulee mukana näissä rakenteissa. Toisena esimerkkinä tällaisesta unohdetusta historiasta mä otan esimerkiksi joulumerkkikodit. Mulla on ollut ilo tehdä yhteistyötä
akatemiatutkija Heini Hakosalon kanssa, joka toimii Oulun yliopistossa AT- ja oppihistorian laitoksella, ja Heinillä on käynnissä kiinnostava hanke, jossa hän tutkii hyvin pitkällä aikavälillä tuberkuloosin vastustamistyön historiaa Suomessa. Ja Heini on tutkinut myös joulumerkkikoteja, joiden olemassaolo on ehkä sellainen asia, joka on myös vähän niin kuin unohtunut. Eli joulumerkkikodit oli Suomen tuberkuloosin vastustamisyhdistyksen omistamia lasten koteja, joihin sijoitettiin tuberkuloosia sairastaneiden äitien lapset heti syntymän jälkeen ensimmäisiksi elinkuukausiksi. Ja tarkoitus oli se, että näin voidaan ehkäistä tuberkuloosin tarttumista vanhemmilta ja sisaruksilta siihen pienokaiseen. Eli lasten pelastaminen tulevaisuudelle oli se joulumerkkikotien motto. Näitä joulumerkkikodeista ensimmäinen perustettiin Tampereelle vuonna 1936, ja nämä toimivat vuoteen 1973 saakka. Näitä koteja oli Tampereella, Oulussa ja Kuopiossa, ja yhteensä niissä oli yli 5000 lasta tänä aikavälillä. Ja taustalla vaikutti tuon ajan keskeiset toimijat lastensuojelun ja terveydenhuollon kentillä, Arvo Ylppö, Severi Savonen. Ja nimensähän nämä kodit on saaneet siitä, että niille kerättiin varoja joulumerkeillä, että siitä tulee se joulumerkkikodin nimitys. Mutta nämä joulumerkkikodit oli omana aikanaan 30, 40, 50, vielä 60-luvulla hyvin tämmöisiä niin kuin modernin terveydenhuollon ja hygienian ja ammattimaisen lastenhoidon esikuvia ja mallilaitoksia ja jonkinlainen kruunun jalokivi, joista paljon tehtiin juttuja, joita esiteltiin kansainvälisesti tällaisena esimerkkinä siitä, että miten Suomessa tuberkuloosin vastustamistyö on modernia ja tehokasta. Ja silloisessa niin kuin julkisuudessa ja tästä positiivisesta kuvasta, joka joulumerkkikodeista oli, niin siitä ei niin kuin lainkaan päässyt läpi sellaiset negatiiviset äänenpainot tai perheiden kokemus siitä, että miltä tuntuu, jos pieni lapsi erotetaan perheestään pitkäksi aikaa, jopa pariksi vuodeksi näin varhaisessa vaiheessa. Et se oli sellainen asia, jolle ei ollut tilaa sen ajan julkisessa puheessa, joka korosti sitä, miten tärkeää on taistella tuberkuloosia vastaan, niin miten tuberkuloosi on iso kansanterveydellinen ongelma. Ja toi Heinin tutkimuksen otsikko Black Spot, niin mun mielestä hyvin niin kuin kuvaa sitä, että miten joulumerkkikotien kohdalla on tällainen sokea piste. Että silloin omana aikanaan ei se virallinen kertomus sallinut niin kuin vastakertomusten tulla esille. No mistä tämä joulumerkkikotien historia kertoo? Mun mielestä se kertoo siitä, että miten ensinnäkin sodan jälkeisellä ajalla hyvin pitkään tällainen fyysinen terveys ja väestöpoliittinen ajattelu oli ensisijaista Suomessa suhteessa muuhun tietoon lapsista. Eli lapsuutta koskevan asiantuntijuuden muotoutumisen tasolla se kertoo just siitä lääketieteellisen asiantuntijuuden erittäin vahvasta ja kyseenalaistamattomasta asemasta pitkään toisen maailmansodan jälkeen. Joulumerkkikotien kohdalla voi ehkä kysyä, että onko niin, että niiden perheiden kokemuksella, joilla ei ole ollut positiivisia muistoja joulumerkkikodeista, ei ole ollut tilaa julkisuudessa. Onko heidän kokemuksensa ikään kuin suljettu ulos ja painettu vaietuksi tiedoksi? Nyt mä ajattelen, että vaiettu tieto on vähän erilaista kuin se unohdettu tieto. Vaiettu tieto on sellaista tietoa, jonka olemassaolon monet tietävät, mutta josta syystä tai toisesta ei keskustella avoimesti. Ja usein nämä on juuri tällaisia hegemoniseen historian tulkintaan huonosti sopivia tai sitä kyseenalaistavia teemoja, joista vaietaan. Toisena esimerkkinä tässä kohtaa voisi ottaa esimerkiksi sota-ajan lasten siirrot, joka on varmasti sellainen ilmiö, jonka kaikki suomalaiset niin kuin tavallaan tietää, mutta josta oli pitkään Suomessa vaikea
puhua. Tänä päivänä siitä puhutaan varsin paljon ja on ollut semmoinen niin kuin oikein muistelemisen buumi tässä 90-luvun jälkeen ja erityisesti nyt, kun entiset sotalapset on niin kuin sellaisessa, on eläkeiässä ja sellaisessa niin kuin muisteluiässä, niin sitä tavallaan niin kuin kertomuksia sotavuosista ja sotalapsikokemuksista on nyt niin kuin liikkeellä todella paljon, mutta että tämä on ollut hirveän pitkään semmoinen vaiettu ja vaietuksi painettu asia. Eli sotalapsilla tarkoitetaan sellaisia lapsia, jotka lähetettiin Suomesta toista maailmansotaa pakoon muihin Pohjoismaihin. Heitä oli lähes 80 000 yhteensä. Suurin osa, noin 72 000, lähetettiin Ruotsiin, mutta jonkin verran myös muihin Pohjoismaihin. Useimmat kaupungeista, joissa olikin aiheellista paeta pommituksia. Usein monilapsisista, vähävaraisista perheistä, joissa oli erilaisia toimeentulovaikeuksia myös sodan poikkeusolosuhteissa. Ja sodan päätyttyä oli tarkoitus, että kaikki sotalapset palautetaan Suomeen, mutta siitä tuli jonkinlainen keskustelukysymys kuitenkin sodan jälkeen. Sotalapsia tutkineen Pertti Kaveenin mukaan noin 7000 lasta ei koskaan palannut Suomeen, vaan jäi kasvattiperheisiinsä Ruotsiin ja hyvin monet myöhemmin sitten muuttivat oma-aloitteisesti takaisin. Mutta nämä lastensiirrot on olleet hyvin massiivinen lastensuojelullinen toimenpide, jolla oli hyvin huomattava vaikutus, lastensuojelullinen vaikutus siinä omassa ajassaan. Ja tähän myös yhdistyi sama asia, josta puhuin tuossa joulumerkkikotien kohdalla, eli hyvin positiivinen julkikuva. Et itse asiassa silloin, kun nämä massiiviset siirrot käynnistettiin, niin Suomessa oli myös vastustavia äänenpainoja. Keskusteltiin siitä, että onko todella tarpeen lähettää lapsia Ruotsiin, eikö apua voida ottaa vastaan tänne. Mutta näiden siirtojen taustalla oli myös sellainen niin kuin poliittinen päätös siitä, että negatiiviset äänenpainot lastensiirtoihin liittyen vaiennetaan ja niitä ei päästetä julkiseen mediamyllytykseen. Että tässä oli hyvin tämmöinen niin kuin kiitollisuuden tuntoinen ja positiivinen mieliala, jota haluttiin pitää yllä silloin sota-aikana ja joka jatkui myös sodan jälkeen. No toinen asia, joka on sitten painannut näitä negatiivisia sotalapsuuteen liittyviä kokemuksia taustalle, on se, että toisen maailmansodan jälkeistä tavallaan niin kuin sodan muistoa meillä Suomessa on kuitenkin hirveän voimakkaasti hallinnut sellainen niin kuin rintamaveteraanien uhrausten ensisijaisuus ja kotirintaman ja lasten kokemusten painaminen taustalle vähempiarvoiseksi osaksi meidän kansallista historiaa, joka on sitten tavallaan ihan tässä niin kuin 90-luvun lopulla ja nyt 2000-luvulla kääntynyt sitten vasta toisinpäin, että esimerkiksi niin kuin historian tutkimuksen valtavirrassa niin kuin kotirintaman tutkimukseen liittyvät teemat on varsin myöhään vasta nousseet esille. Mä oon tuossa maininnut tuossa kalvolla tällaisen ruotsalaisen yhteistyöhankkeen, jossa tutkitaan suomalaisia sotalapsia Ruotsissa, Nya Hemisvärje. Toi Karin Zetterqvist Nelson, jonka nimen mainitsin tuossa kalvolla, niin mulla on ollut hänen kanssaan ilo tehdä yhteistyötä, ja Karin on tutkinut muun muassa sitä, että miten ammattilaisten lapsuuskäsitykset muuttuivat sodan aikana, tai muuttuuko ne lainkaan. Täällä on tässä salissa mainittu toi kiintymyssuhdeteoria monta kertaa oikeastaan, niin eilen ja tänään vähän eri valossa, ja ehkä en voi olla niin kuin sitä ottamatta esille tässä kohtaa, että nämä kansainvälisestikin hän toisen maailmansodan aikana paljon tehtiin lastensiirtoja ja niillä oli huomattava vaikutus siihen varmasti, että kiintymyssuhdeteoria löi sitten 50-luvulla niin voimakkaasti läpi, että Bowlby, joka oli kehitellyt tätä teoriaa jo ennen sotaa, niin hänen teoriamuodostuksensa hyvin voimakkaasti vaikutti ne kokemukset, joita hän keräsi omalla klinikallaan sodan aikana ja seurasi esimerkiksi Lontoosta evakuoittujen lasten tilanteita evakossa. Ja sitten sodan jälkeen hän kiersi tällaisena WHO:n asiantuntijana ympäri Eurooppaa ja tutustui kodittomaksi jääneiden lasten olosuhteisiin monissa maissa. Mutta Suomessa eikä myöskään Ruotsissa tai laajemmin Pohjoismaissa, niin Bowlbyn teoriat ei siinä vaiheessa
lyöneet mitenkään voimakkaasti läpi. Ja esimerkiksi just Kaarinin kanssa ollaan mietitty sitä, että kuinka paljon tässä oli osuutta sillä, että Pohjoismaissa oli niin positiivinen käsitys laitoskasvatuksesta silloin 50-luvulla ja miten niihin liitettiin moderneja edistyksellisyyden piirteitä. Että siinä ja oli niin kuin ihan lähimenneisyydessä tällainen isojen massiivisten lastensiirtojen historia, joka oli olemassa siinä läsnä koko ajan, jota ei voitu kieltää ja ei voitu oikein ehkä kritisoida, että se varmasti vaikutti siihen, että kiintymyssuhdeteoria rantautui Suomeen ja myös Ruotsiin niin kuin suhteellisesti varsin myöhään kansainvälisesti. Mutta onko se sitten ollut sitäkin sinnikkäämmin pysynyt täällä? En tiedä. Mutta tämän vaietun tiedon kohdalla niin on monenlaisia kiistoja vaikenemisen ja ääneen puhumisen rajalla. Kuka päättää, mistä puhutaan? Kenen ääni on voimakkain, kenen ääni jää määrittelemään sitä historiaa. Eli esimerkiksi kollektiivisissa muistissa nämä sotalasten kokemukset on pitkään hautautuneet hegemonisten kertomusten alle. Ja historiallisen tilanteen muuttuessa on tapahtunut niin kuin ihan heilahdus oikeastaan toiseen suuntaan, että on tullut semmoisen muistamisen ryöpsähdys. Muistitietotutkimuksessa puhutaan siitä paljon, että miten niin kuin jokainen tilanne ja jokainen niin kuin historiallinen hetki kutsuu esiin tiettyjä muistoja ja tekee sen muistelun kontekstin. Että tietysti ajassa ei ole mahdollista lausua tuoda esiin tiettyjä muistoja, jotka sitten taas toisessa hetkessä on mahdollisia. Et esimerkiksi siihen, että tänä päivänä on helpompi puhua sotalasten negatiivisista kokemuksista, niin siihen on vaikuttanut valtavan moni asia, lähtien niin kuin poliittisen tilanteen muuttumisesta 90-luvun alusta lähtien, mutta sitten myös siitä, että miten meidän käsitys lapsuudesta on muuttunut, miten tänä päivänä ajatellaan lapsuusien ja varhaisvuosien merkityksestä, niin se vaikuttaa siihen, että miten ihmiset tulkitsevat myös henkilökohtaisella tasolla omaa menneisyyttään ja sanottavat omia muistojaan ja kertovat niistä. Tässä herää myös kysymys siitä, että onko meillä tässä hetkessä jotain vastaavia teemoja, joista vaietaan tai joista, jotka halutaan vaientaa. Onko meidän lähihistoriassa sellaisia asioita, joista ei nyt haluta puhua? Esimerkiksi 90-luvun laman vaikutukset lasten, nuorten ja perheiden elämään. Asia, joka on hyvin tiedossa. Halutaanko siitä puhua? Tai halutaanko ajankohtaisessa päivähoitokeskustelussa katsoa pidemmällä aikavälillä sitä historiaa, joka on johtanut siihen, että meillä on sellaiset päivähoitopalvelut kuin meillä tällä hetkellä on. Tämän vaietun tiedon lisäksi voi vielä erottaa kaksi muuta vaietun tiedon lajia. On selvä ero siinä, vaietaanko jostain asiasta vai onko niin, että se tiedon olemassaolo kielletään kokonaan. Eli mä olen erottanut vielä kaksi vaietun tiedon lajia tänne. Kielletty tieto jonka olemassaolo halutaan aktiivisesti kieltää. Sitten voi olla myös salattua tietoa. Tietoa, joka pidetään aktiivisesti pois julkisuudesta tai johon on pääsy vain rajatulla joukolla. Onko meillä sellaista lastensuojelun historiaan liittyvää tietoa, jota halutaan aktiivisesti salata? Mä jätän teille tämän kysymyksen. Sellainen asia, joka tässä kohtaa varmaan monella tulee mieleen, on nämä erilaiset lastensuojelun piirissä tapahtuneita väärinkäytöksiä, kaltoinkohtelua ja hyväksikäyttöä koskevat selvitykset, joita erilaiset totuuskomissiot ja menneisyysselvitykset, joita on toteutettu viimeisten 10 vuoden aikana useissa maissa eri puolilla maailmaa. Varmasti ehkä eniten julkisuudessa huomiota herättänyt prosessi on käyty Irlannissa, missä on ollut
erittäin suuria laajaa julkista keskustelua ja laaja totuuskomissio liittyen katolisen kirkon ylläpitämissä laitoksissa tehtyihin väärinkäytöksiin. Vastaavasti esimerkiksi Australiassa on ollut isoja prosesseja, missä siellä keskustelu on liittynyt erityisesti alkuperäisväestöön kohdistuneisiin toimenpiteisiin, alkuperäisväestön lukeutuvien lasten erottamiseen alkuperäisistä perheistään ja sijoittamisiin lasten koteihin ja siihen, miten lapsille ei ole annettu mahdollisuutta juurtua omaan kulttuuriinsa. Tällainen historian hyvittämisen teema on tässä ajassa hyvin keskeinen ja esillä oleva, ja voi sanoa, että käynnissä on ollut sellainen kansainvälinen aalto, jossa nämä selvitykset, joita joissain maissa on tehty, niin niitä on seurattu sitten muissa maissa, ja tämä on niin kuin varmaan suurimpaan osaan ehkä länsimaista levinnyt sellainen pyrkimys, että on haluttu selvittää näitä tapauksia. Ja tähän liittyy myös hyvin monimutkainen anteeksi pyytämisen politiikka ja niin kuin keskustelu siitä, että voiko sitä historiaa hyvittää, mitä voidaan tehdä. Pohjoismaissa on toteutettu hieman erilaisia selvityksiä. Osa niistä on lähtenyt liikkeelle esimerkiksi tiettyihin yksittäisiin lastensuojelulaitoksiin kohdistuneista epäilyksistä, joita on lähdetty selvittämään. Näin esimerkiksi Tanskassa ja Norjassa, kun taas sitten Ruotsissa toteutettiin tällainen laajempi kartoitus, jossa pyrittiin niin kuin mahdollisimman laajasti selvittämään sekä perhesijoituksissa että laitossijoitusten yhteydessä tapahtunutta väärinkäytöksiä ja hyväksikäyttöä. Ja Suomessahan on tällä hetkellä menossa lastensuojelun menneisyysselvitys, jota johtaa professori Pirjo Markkola Jyväskylän yliopistosta. Ja tämä Suomen tutkimus on myös hyvin omanlaisensa näiden menneisyysselvitysten joukossa. Et erityistä siinä on ensinnäkin se, että se toteutetaan historian tutkijoiden voimin, mikä on hyvin erilainen toteutustapa esimerkiksi Ruotsiin verrattuna. Tämä kuva, joka minulla on tässä kohdalla, niin se liittyy tuohon tanskalaisraporttiin, jonka toteutustapa ja muoto on olleet hyvin kiinnostavia. Eli tanskalainen selvitys käynnistyi yhdestä poikakotiin kohdistuneesta, tai sanotaanko useista siihen poikakotiin kohdistuneista epäilyistä, ja eteni pistemäisesti sit myös muihin laitoksiin. Ja tämä voimisteluhevonen, joka on tässä kuvassa, niin se on osa tällaista tanskalaisen hoitotyön historiaa esittelevän Forsorgsmuseetin näyttelyä. Tämä tanskalaisraportti oli siitä kiinnostava, että paitsi että siinä selvityksessä tuotettiin kirjallinen raportti, niin siinä tuotettiin myös museonäyttely. Eli se tapa kommunikoida yleisön kanssa oli toisenlainen kuin perinteisissä historian tutkimuksessa tai selvitystyössä, että tuotettiin myös näyttely, joka kertoo lastensuojelun historiasta. Ja tämä hevonen, jonka ehkä joku teistä on saattanut aiemminkin nähdä, niin tämä liittyy sellaiseen poikakotiin, josta oli sellaista muistitietoaineistoa, jossa entiset kotiin sijoitetut pojat kertovat, että miten heitä piiskattiin voimistelusalissa ja siihen voimisteluhevoseen, joka siellä oli, niin siihen jäi niitä verijälkiä siitä piiskauksesta. Ja nämä museotyöntekijät, jotka olivat mukana tässä selvityksen tekemisessä, niin kiinnittivät heti huomiota siihen hevoseen, joka siellä oli siellä laitoksessa edelleenkin. Ja siitä tehtiin tekninen analyysi, joka osoitti ne kertomukset oikeiksi, eli siitä löydettiin verijälkiä useista eri henkilöistä. No, välillä on hyvä miettiä myös sitä, että miksi meidän pitäisi muistaa, mitä mieltä on tonkia tällaisia negatiivisia asioita menneisyydestä, miksi ei voitaisi vaan siirtyä ajassa eteenpäin ja kohti tulevaisuutta. Mä ajattelen niin, että muistaminen on tärkeää ja muistamisella on merkityksiä eri tasoilla. Ensinnäkin on tämä henkilökohtaisen muistin
taso ja se, että miten historia on merkityksellinen osa jokaisen identiteettiä. Meillä on jokaisella tarve tulla kuulluksi, nähdyksi ja tunnistetuksi. Ja esimerkiksi nämä kansainväliset menneisyysselvitykset, niin niistä tulee hirveän voimakkaasti läpi sellainen tarve sille, että saadaan tunnustus sille, että oma kokemus on todellista, että sitä ei kielletä, sitä mitä minulle on tapahtunut. Ja tästähän ollaan tänä aamupäivänä paljon puhuttu myös täällä, että miten tärkeää on tulla tunnustetuksi ja miten se liittyy semmoiseen arvokkuuden kokemukseen. No toinen semmoinen piirre, mikä on ollut mulle semmoinen niin kuin yllättävä piirre noissa kansainvälisissä lastensuojelututkimuksissa on se, että miten ihan lastensuojelun tuottamat dokumentit saattaa sellaiselle ihmiselle, joilla ei ole esimerkiksi omia perhealbumeita tai lapsuuden leluja tai vaatteita tai mitään kertomuksia omasta perheestään, niin miten niin kuin pelkästään ne vähäiset dokumentit, joku papinkirja ja tällaiset, joissa on niin kuin vuosilukuja, niin miten ne saattaa olla merkityksellisiä. Ja on ollut niin kuin ilo kuulla, että jonkin verran tähän kiinnitetään huomiotakin lastensuojelussa tänä päivänä, että dokumentteja saatetaan laatia pitäen mielessä, että miltä tuntuu sen ihmisen lukea vaikka aikuisena tätä tietoa itsestään. No sitten on toisena tämä ammatillinen muisti, eli miten historian tutkimuksellinen tieto voisi toimia lastensuojelututkimuksen tai kehittämistyön resurssina. Tanja Vierula ja Tarja Pösö on ainakin puhuneet sellaisesta organisaation muistista ja miten on tärkeää, että organisaatio muistaa sen oman historiansa. Usein sanotaan, että menneisyydestä ei voi oppia mitään, mutta esimerkiksi nämä kansainväliset tutkimukset, selvitykset noista hyväksikäyttötapauksista, niin kyllähän niissä esimerkiksi on pystytty osoittamaan sellaisia isoilla massoilla sellaisia trendejä, että minkä tyyppiset rakenteet sallii tai luo paikkoja hyväksikäyttön tapahtumiselle tai millaiset lapset saattaa olla muita alttiimpia joutumaan uhriksi ja tämän tyyppistä tietoa sieltä niin kuin voi kasautua. Mutta sitten myös sellainen niin kuin ainutkertainen kokemuksellinen tieto, vaikkapa joku sotalasten kokemukset, niin sillä voi myös olla sellaisia ylihistoriallisia tai niin kuin historian tutkimuksen rajat ylittäviä mahdollisuuksia, että se voi niin kuin tarjota välineitä käsitellä vaikka tämän päivän kriisitilanteissa, sotatilanteissa elävien lasten ja perheiden tunteita. Mutta sitten kolmas taso olisi tämmöinen niin kuin kollektiivisen muistin taso tai kansakunnan muistin taso. Mä tykkään tästä kollektiivisen muistin käsitteestä, jolla niin kuin viittaan siihen, että se on sellainen niin kuin kollektiivinen konstruktio siitä menneisyydestä, sellainen meidän kaikkien niin kuin jakava. Tuossa on nyt tuommoinen kauhean pitkä rämpsy, mutta meidän kaikkien tai sen tietyn yhteisön jakama kuvaa meidän menneisyydestä. Ja jokainen yhteisö luo tavallaan oman kollektiivisen muistinsa, joka rakentuu erilaisten toistojen ja rituaalien kautta. Esimerkiksi nyt jo edesmennyt filosofian professori Juha Sihvola on puhunut siitä, että miten kollektiivisen muistin lähtökohtana voi olla yhteisön yksittäisten jäsenten muistikuvat, jotka koskee yhdessä koettuja tärkeitä tapahtumia. Niiden pohjalta syntyy jaettuja muistoja, kun ne integroidaan yhteiseksi tarinaksi käyttämällä hyväksi arkistoja, muistomerkkejä, kouluja, yliopistoja, tiedotusvälineitä sekä virallista että epävirallista historian kirjoitusta. Ja tämän kollektiivisen muistin näkökulmasta tärkeä kysymys on mun mielestä se, että minkälainen käsitys meillä oikein on suomalaisen hyvinvointivaltion historiasta. Onko se sellainen lineaarinen kertomus? Mun mielestä se ei enää ole kuitenkaan mikään edistyskertomus. Sallitaanko tässä kansallisessa tarinassa soraääniä ja pystytäänkö ottamaan huomioon myös ne negatiiviset kokemukset, jotka tuntuu niin kuin hajottavan sitä yhteisesti jaottua kuvaa hyvästä hyvinvointivaltiosta. Ja tässä ihan lopuksi mä tulen tällaiseen muistamisen etiikan
kysymyksiin, kun olen itse miettinyt sitä, että mikä mieli niin kuin tällaisten asioiden tutkimisella on, niin mulle on ollut avaava tällaisen israelilaisen filosofian professori Avishai Margalitin teos, joka on sellainen niin kuin monien historian tutkijoiden siteeraama kyllä, toi Ethics of Memory. Hän on niin kuin miettinyt sitä, että onko meillä velvollisuus muistaa jotain menneisyydestä. Jos on, niin millainen tämä velvollisuus on luonteeltaan, mitä meidän on muistettava ja millä tavalla. Ja Margalit yhdistää tämän muistamisen velvollisuuden yhteisöllisyyteen. Ja hän lähtee siitä, että miten tärkeää muistot on yhteisöllisyyden ylläpitämiselle. Että hän kirjoittaa siitä, että miten ilman yhteisiä muistoja ei ole yhteisöäkään. Ja hän kirjoittaa tämmöisistä ohuista ja paksuista siteistä. Hän puhuu tällaisista thick relationships, jotka kiinnittää meitä toisiimme. Muistot määrittää ne ihmiset, joista meidän tulisi välittää se meidän yhteinen historia. Ja koska välitämme heistä, niin meillä on myös velvollisuus muistaa heidät. Ja hän kirjoittaa myös siitä, että miten sellainen niin kuin unohtaminen, tahaton tai tahallinen ja väärin muistaminen, niin se on vahingollista näille yhteisöä kiinni pitäville siteille. Lopuksi voi kysyä, että mikä on niin kuin historian tutkijan tehtävä ja rooli, millä tavalla, minkälaisella asenteella meidän pitäisi suhtautua lastensuojelun historiaan. Mun mielestä tärkeä lähtökohta on todeta se, että sellaista poliittisesti neutraalia ja täysin kantaa ottamatonta tutkimusta ei ole myöskään historian tutkimuksessa olemassakaan, vaan historian tutkija on aina monin tavoin kiinni siinä omassa ajassaan, jossa hän toimii ja oman aikansa arvostuksissa ja käsityksissä. Tosiasia on se, että monet menneisyydessä vielä pitkään toisen maailmansodan jälkeenkin käytössä olleet lastensuojelun menetelmät ei varmastikaan ole tämän päivän arvojen ja tämän päivän ajattelun mukaista. Usein historian tutkimukselle esitetään se vaatimus, että historiaa tulee arvioida vain oman historiallisen aikansa viitekehyksessä. Että 50-luvun toimenpiteitä ei pidä tuomita tämän päivän, vaan 50-luvun viitekehyksessä. No, mä ajattelin itse, että historian tutkijan ensisijainen tehtävä ei ole toimia tällaisena historian tuomarina, joka sanoo, onko joku ollut oikein vai onko se ollut väärin. Olipa kyse sitten niin kuin sen oman ajan tai sitten menneen ajan mittapuiden mukaan arvioimisesta. Vaan sen toteaminen, että menneisyydessä on toimittu väärin tai aiheutettu vahinkoa, niin se on oikeastaan vasta lähtökohta historian tutkimukselle. Ja näkisin, että historian tutkimuksen varsinainen tehtävä on asettaa tämä havainto omaan ajalliseen kontekstiinsa ja selvittää esimerkiksi sitä, että millaiset tekijät siinä ajassa on tehneet jonkin toiminnan mahdolliseksi. Että se ei ole vielä kauhean rakentavaa tutkimusta todeta, että tuota lasta ei olisi koskaan pitänyt lähettää jonnekin, vaan mielenkiintoisempaa ja ehkä semmoista niin kuin tieteiden välisen yhteistyön kannalta produktiivisempaa on niin kuin pohtia sitä, että minkälaiset rakenteelliset tekijät siinä ajassa sitä edesauttavat. Ja silloin tullaan näihin tekijöihin, että miten esimerkiksi taloudelliset resurssit jossain ajassa on niin voimakkaasti määrittäneet vaikka lastensuojelun mahdollisuuksia. Tai sitten tullaan siihen, että miten niin kuin joku poliittinen ilmapiiri tiettynä aikana on pakottanut tiettyyn suuntaan. Ja ihan lopuksi vielä noista eettisistä velvollisuuksista, niin ajattelen kyllä myös niin, että pelkästään se, että joku asia nostetaan tutkimuksessa, vaikka historian tutkimuksessa esille, niin se on jo itsessään eettinen teko ja voi olla tärkeä niille ihmisille, joita se koskettaa. Kiitos. Siis lämpimät kiitokset tästä todella puhuttelevasta esityksestä, Kaisa. Meillä on tässä muutama minuutti aikaa ja mä ajattelen, että täällä varmaan on
kuhinaa päässä, jos toisessakin, ainakin mulla jotenkin heräsi hirveän paljon kysymyksiä. Muun muassa aika hauskasti jotenkin jäi miettimään, että mikä on lastensuojelun julkisuuden suhde ollut ennen. On pystytty pitämään piilossa asioita. Ja sitten taas tänä päivänä me ollaan jotenkin julkisuuden armoillakin myös, eli että mikään ei pysy piilossa. Että se on jotenkin aika kiinnostava kohta. Mutta kysytäänkö yleisöltä, mitä he ajatteli? Onko täällä joku, joka haluaisi esittää kysymyksen tai muuten? Jonathan siellä, onko meillä mikrofoneja? Joo, mä tiedän, että sanoit, että meidän kannattaisi miettiä henkilökohtaisesti, että minkälaista tietoa on ehkä saatettu salaa niin kuin lastensuojelussa historiassa. Mutta olisiko sinulla joku pieni esimerkki, niin kuin minkä tyyppisiä teemoja tai asioita on saatettu haluta salaa ja mikä se syy siinä takana olisi saattanut olla? No kyllä oikeastaan noi vähän kaikki esimerkit ehkä, mitkä mä tänään tuossa heitin, niin voi olla sellaisia, että niihin on semmoista niin kuin selkeää salaamistakin liittynyt. Että sen takia varmasti niin kuin joissain maissa on ollut niin kuin semmoinen voimakas liike se, että on perustettu totuuskomissiotyyppisiä komissioita, jotka on selvittäneet lastensuojelun piirissä tapahtunutta kaltoinkohtelua, niin liittyy varmasti siihen, että siellä on ollut niin paksu muuri, jonka taakse ei ole niin kuin haluttu päästä ja on pyritty kieltämään kokonaan sellaiset niin kuin, lastensuojelun kohteilta tai niin kuin niiltä uhreilta tulleet kertomukset. Mutta mä en tiedä, varmaan ehkä sitten lastensuojeluihmiset itse osaa antaa enemmän esimerkkejä, että mikä voisi olla sellaista salattua tietoa, mitä ei haluta päästää julkisuuteen. Yksi sellainen asia, mistä mä puhun itse tosi mielellään, niin kuin, on se, että kun mä oon käyttänyt lastensuojeluarkistoja, ja niin kuin, en ehkä niin kuin pelkästään niin kuin lastensuojelun ammattikäytäntöjen tutkimiseen, vaan ne sisältää paljon arvokasta niin kuin historiallista, mielenkiintoista tietoa sellaisista ihmisistä, joista niin kuin muissa lähteissä kerrotaan tosi vähän, niin se, mistä mä oon ollut koko ajan huolissaan, on se, että meillä olisi tutkimuksessa jatkossakin pääsy alkuperäislähteiden äärelle ja voitaisiin hyödyntää niitä mittavia aineistoja, jotka joskus on luotu, että niitä käytettäisiin eikä salattaisi. Tähän ruotsalaiseen sotalapsitutkimukseen liittyen mä tiedän, että Ruotsissa on sellainen iso arkistokokonaisuus, joka on kokonaan suljettu tutkimukselta. Ainoastaan sotalapset itse voi tarkistaa, mitä heistä on sinne talletettu. Ja se on osin ihan mun mielestä niin kuin tutkimuspoliittisista tai poliittisista syistä. Että se on arkaa tietoa ja sitten tavallaan myös nämä niin kuin tutkimuseettiset velvoitteet, mitä meillä on tänä päivänä ja säädökset, niin on aika tiukkoja. Ja on sääli, että jos se johtaa siihen, että joitain arkistoaineistoja ei lainkaan hyödynnetä, vaan ne jää ainoastaan sinne niin kuin pölyttymään tai tuhotaan. Aivan. Onko vielä? Ole hyvä, Elina. Anteeksi nyt, Kaisa, taas mä olen äänessä, mutta mä mietin, että kyllä Suomessakin arkistolainsäädäntökin lähtee siitä, että onko se nyt 40 vuotta vanha arkisto, niitä säilytetään vain 10%, eikä sitä sisältöä katsota ollenkaan, vaan toinen päivä, 18. päivä ja 28. päivä syntyneiden ihmisten asiakirjat tallennetaan ja kaikki muu lähtee pois. Ja sen huomasi kyllä itse jo väitöskirjavaiheessa, että 20- ja 30-luvulla syntyneistä ihmisistä niin oli ihan äärimmäisen vaikea löytää dokumenttiaineistoa Helsingissä, joka kuitenkin on arkistoinut hyvin nämä asiakasasiakirjat, että on kaupunkeja, joissa ne on arkistoitu aika heikosti. Näin on, ja kyllä mä näen niin kuin arkistolaitoksen semmoisena yhdenlaisena kollektiivisena muistina tai kansakunnan muistina, että minkälaista menneisyyttä siellä halutaan vaalia ja rakentaa. Hyvä. Mutta me jatketaan eteenpäin, pysytään aikataulussa. Lämpimät kiitokset Kaisa Vehkalahti sinulle tästä erittäin puhuttelevasta esityksestä. Kiitos.